Kröger lähtee haastamaan Suomela. Laittaa pitkin, tulee, saa oikein jalan vapaaksi. Kröger laittaa Rochille, Rochi tiputtaa Begolli Kurosaki ja siitä tulee tämän ottelun avausmaali. Sen tekee Yuka Kurosaki. Ja se on tämän kauden toinen osuma japanilaiselle. 26-vuotias keskikenttä täräyttää vasempaan alakulmaan ja sillä ohitetaan Virtanen Espoo jo ensimmäistä kertaa tänään. Tyylikäs ja tarkka laukaus vasempaan alakulmaan. Ja näin siirtyy vierasjoukkue 1-0 johtoon. Kröger sen tilanteen alusta tulee hyvin oikealta laidalta ohi. Ja siinä vielä fiksusti Rochi tiputtaa alas Kurosakille. Tässä tuo uusinta tilanteesta. Kröger Rochille. Rochi näkee Begolli ja Begolli sen vielä itse asiassa törkkää siinä tosiaan Kurosakille ja näin. Tiki takalla. PK murrettu ensimmäisen kerran. Hallitseva mestari siirtyy 1-0 johtoon japanilaisen viimeistelemänä.